Nyt mennään tekemään tästä pientä juttua Muroradiosta. Me ei tiedetä yhtään mikä se on, niin pitäähän sitten se ottaa selvää. Meillä on täällä Muroradio ry puheenjohtaja Dennis, moikka. Moi. Nyt ihan alkuun tällainen kysymys, että mikä tämä Muroradio oikeastaan edes on? No, Muroradio on Muromedia ry:n ylläpitämä nettiradio, ja Muromedia ry:n tarkoituksena on edistää internetkulttuuria ja internethuumoria. Mitään vakavaa ei ole, mutta se olisi niin huumoripitoista ja hieman myös musiikkipitoista ohjelmaa. Ongelma on oikeastaan se, että juontajia ei aina ole tarpeeksi. Ja usein saattaa ohjelma loppua siihen, kun joku juontajista, jonka on tarkoitus striimata se ohjelma nettiin, ei ole paikalla, jolloin ohjelmaa ei voida lähettää. Se on nyt tällä hetkellä taustallakin menossa ilmeisesti teillä. Joo, kyllä. Meillä on lähetystä lähetetty tässä jo itse asiassa 26 tuntia putkeen. Ja tästä itse just nyt myös niin, että Ari Salmi, tuossa hän moikkaa, haastattelee tällä hetkellä Piraattipuolueen. Uudenmaan PJ:tä, Oskar MP. Rentoja pyritään aina olemaan tosiaan, että tikku pois perseestä on se mitä pyritään tekemään. Mitä te olette päätyneet tänne Summer Assemblylle? No, me päästiin hobbidepotiin. Alun perin me ostettiin 2 konepaikkaa tuolta sitä juontaa, mutta sitten tuli tämä hobbidepot, sen tuli vähän myöhään nettiin ja myös ilmoitus siitä. Ja siihen sitten niin haettiin paikkaa, saatiin paikka, se paikka ilmoitettiin vasta joitain viikkoja sitten, että meillä oli jo kaikki konepaikat hankittu, mutta saatiin kuitenkin osa peruskonepaikat ja sitten osa sai myytyä konepaikkansa, niin tässä kyllä menee tämä koko assembly-aika, että ei sitä ehtisi enää tuolla demoskene-alueella olemaan. Tämä on kieltämättä ehkä jo vähän massiivisia, mitä aloitte teillä tässä nyt, että saatte ihan reilleistään. Kyllä, se nyt tuollakin olisi varsin massiivinen ollut, mutta ei näin massiivinen kuitenkaan. Mitä tämä teidän toimintaan sitten voi tulla mukaan, jos olisikin? Ihan www.muroradio.net-sivulla. Siellä on erilaisia mailiosoitteita sitten IRKissä, IRKnetissä, risuaita, muroradio.net. Siellä kun ottaa johonkin modeen tai oppiin yhteyttä, niin varmasti pääsee mukaan, että kyllä mukaan tarvitaan porukkaa. Eli ihan mielellään otatte vastaan? Ehdottomasti, ja kaiken ikäisiä nuorimmat on meillä 15-16-vuotiaita ja vanhimmat on 40 vähän päälle. Et meillä on nyt mukana aktiivisena noin 15 ihmistä. Mites toi sukupuoli? Onko sillä mitään? Onko teillä no, meillä on yksi nainen mukana. No niin, mielenkiintoista. Joo, yksi nainen on tosiaan mukana, että sinäkin kyllä varmasti pääsisit mukaan. No niin, katsotaan myös sitä, että teillä pääsee kaikki kokeilemaan, ketä haluaa täällä juontamista. Joo, täällä voi tosiaan tulla, ottaa mikin käteen ja juontaa. Meillä on myös kilpailu täällä menossa, tämmöinen pisin monologikilpailu, missä pitäisi pyrkiä puhumaan mikkiin suorassa lähetyksessä mahdollisimman pitkään ilman pausseja, ajatuskatkoksia tai muuta hiljaista hetkeä. Jotain järkevää tai jotain niin pitää olla pointtia siinä, mitä puhuu. Mutta vielä ei kukaan uskaltanut sitä yrittää. Tässä ollaan jo toisesta päivää vieläkään. Ei ole ketään yrittänyt. Kaikki sanoo, että ei mulle. Voittaja saa Logitech MX-5500 läppäri, ei näppishiiriyhdistelmä. Ja tässä nettiradiotoiminnassa on ihan sun omasta mielestäsi parasta. Eikä siinä mitään parasta ole, mutta se on vaan kiva ajan pienettä tapaa uusia ihmisiä, pääsee sinne minne muuten ei pääse tai pääsee vähän eri roolissa mukaan. Et kyllä tämähän elämäkokemuksellisestikin on ihan hienoa ja oppi puhumaan, sekin on tärkeää nykyään. Pereillä on batteria ja siis Teuroshopper energiajuomaa. Elikkä täällä sitten mennään eteenpäin. Ja Tarisa on ollut nyt hereillä kuis paljon. Minä vaan ollut eilisestä aamu 8 hereillä. Eli mitä se tekee? Se tekee nyt 32 tuntia. Joo. Vähän päälle. Mä jatkan, mutta yhä siitä, kun me aloitettiin 2, mutta sanotaan, että eiliseen 2 ja aamu 6 välillä, niin minä kynsin pidettiin taukoa varmaan reilu tunti. Kaikki muu aika me oltiin ilmassa, niin ei ole täysin järkisille eikä ihan terveille kuitenkaan. Eikö nyt se entää ihan noin? No ei, kyllä se vähän noin. Onko siis hyvillä fiiliksillä olette täällä jo? Kyllä, ehdottomasti. Ja suosittelet kaikille? Kaikki. Suosittelen tulla kuuntelemaan www.muroradio.net ja siellä kuuntele välilehti. Kiitoksia paljon tästä. Teille.